No niin, tullua jälleen uuden pelivideon pariin. Noin. Ja tämä teen myöhemmin. Sauna päälle. Tosiaan, siitä on ehkä vähän aikaa, kun mä oon tehnyt video. Jos lähdetään vaikka kauppaan. Eihän täällä mitään rahaa. Pinkeitä oo. Joo, pitää lisää näitä. Thank you.
siinä olis läpäistä peli. Yeah.
tú y en ti, tú. Thank you.
Ya, mikä oli joku tärkeä elämä. Mikä? Arva, laita yksi luku. Vaikka sata. No sekin on ihan hyvä luku. Mutta siihen pitää laittaa yksi nolla perään. Se on tuhat. Tuhat! Oh,
merenkurkkujen perämme. Voimistuvaa etelän puolta tuulta aamuyöllä 10-14 metriä. Päivällä tuuli voimistuu edelleen, iltapäivällä 12-16 metriä. Paikoin tutua sumua yöllä nähdä. Tai puolen tuulta 20-16 aamusta alkaen 4-17 metriä. Paikoin tutua. Kahden vuorokauden säätiedot merenkulkuja. Odotettavissa viittaa yhdessä keskiviikkoa. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saarinen. Eteläinen lännen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisesti 70 metriä. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta alle 14 metriä. Pohjalla. Yöllä etelä- ja lännen välistä tuulta alle 14 metriä. Morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Minun pitäisi tuo pupi aukasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostoa. Joo, nähdään tuosta. Morjens. Thank you.
näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos, että katsoit videon. Nähdään ensi kerralla. Se olisi tältä erää. Moikka!